Tämä voi tulla 14-0. Kuva? Siis siellä? Kyllä. Tämä kielikin voi tulla 14-0. Tästä meni 14-4. Se levelöi sinne. Ja kolkoon. Kolkoon ja epäärin pahetta. Ai se on kakka. Joo, mutta siis tämmöisellä matsi alkaa tämmöisellä P1-sille silleen on pätkis kyllä huomattu. Ei osaa. Ei. Paitsi ei auttaa siinä kyllä sillä se. Saatana haa-haasteet. Joo. On kyllä vähän perityys. Mutta Ali se liikuttaa vaan paikalla. Ali tekee EF2 tai DP3. Paljon tuo modi siis juuri tuo? Mikä? Se oli 2-1-2. Oli kai se launsuttava peli. Tää vittu. Se onkin muu. Se on joku aika paha. 30. Se on semmonen vähän... Tiukahan niiden tiukan maksat tiukan. Ja muin tiukan. Mä laitin semmonen tämän kiroksina. Tuossa tuossa. Ja jotenkin se ei pysy näin pelikassa. Niin tuo vähän hävisi. Kyllä. Viimeisen. Ei paljon se lopun. Se vissiin se voitti mut siinä 15-32 euroa. Joo. Se voi olla mentaalisesti vähän. Mentaalisesti vähän. No mä en tiedä, tullut parantaa sitä. Eikä, se on voinut eikä. Mä en mitään sanoa. Mentaali kolme. Jaa, en osaa sanoa. Kyllä vaikea. Joo. Kyllä ruokaa. Tuo on vähän perinteinen. Tuo on uusi mautta. Muuttuu aika. Se on mikä 4-3B. Joo, tuo on kyllä aika hullu. Tuo on saanut kauan sitten. Kyllä on sellainen BT-D1, mikä on seisomaan. Se ei stoppaa oikein. Joo. Se on niin ärsyttävä, että se leppaa vippu, niin se pitää aina sitten maahan sitten tekee jotain. Se ei uusi vahva, pitää olla kiertty se aika ajoittaa. Kyllä pitää lähteä vielä tässä niin kuin maalla. Se on vähän niin kuin kapojana. Niin, erittäin. Oliko tuolla blogissa tuo? Iso. 3-4. Ei. Siis se Alisa. Ei se. Siis se on se. Sitä on joutunut tulla se FF, se on kaksi. Se mikä on plussaa blogissa, tai sitten tuo, mikä on miinusta blogissa. Ja blogissa on. Mikä se tuli? Oh, ykkönen. Tämä on se, tämä on se ykkönen. Ai. Se on kreen. No en mä nyt. Mä en tiedä. Mä en nyt tietää jotenkin, että mitä stansia sillä on. Se on koulua. Millä? Alisa? Joo. Se liittyy. Tuolla leivillä. No ei. Se Alisa on vähän. Sitä käyttävää. Kyllä mä olin tullut. Ei, hyvä. Asialla. Meikällä oli vähän sitä maininnasta. Backless oli ihan nauretta, oli kyllä ihan nauretta, oli joku tahinalla jossain. Eikä pelaakin oikeastaan saa pieniä arvosta. Joo, se liikaa. Kyllä, niin saakka. Ei tänne niin hirveesti ole liikkeellä. Tämä liikuminen tosi. Sitten siellä olisi huomioon. Aina neljä. Oliko F-tapsia tuolla blogissa? Se on plussissa. Oliko F-tapsia? Joku ihan pikkuinen plus 2 tai 1. Se on aiku. Joo. Tuolla on peräkäinen kertoa, jotka on tuolla. Sitten kiva sillä mä tulin tukkoon, että miten tein kuitenkin. Joo, taas semmoista plus alkiin. Aika kovaa alkiin. Seinää, kun tein tukkoon, niin jättää vielä seinää.
avoimella pitää muistaa, että siinä on sellainen mainita. Jos se tuomittaa, niin että ihan pikkusen tulee niinku. Jos se stackpressa, niin se jakki saa tuon freenä, tuon shoulderin. Siinä saa puolesta. Tai sitten se voi jäädä siihen, että se älä tekee. Meillä se on tämän backrollin, niin se tekee se 3-2. B3. B3. Tai F. Sekin ei mene kyllä katsomaan. Mä olen tehty ihmisen kohdalla jatkemassa. Mä olin voittajassa peliä. Parempi kuin täällä oli joku tuotti tekee se diimakkeja. Niin. Miten se sitä onkin? Eikö se ole paljon parempi olla peliä? No. En tiedä, ehkä rankia pitäisi vähemmän ottaa kompensa, että saa kompensa. Kompensa? Ja kato nyt on kompensa. Mulla ei vaan huonotu. Se juuri ei ole sille nähtävissä. Niin. Meikä kyllä tosi paljon blokkia sisällä. Oli kyllä tosi vaikea nähdä. Niin se on vaan yhden kyllä, mutta se on oikein keskittynyt. Siellä on tämä. Mutta sitten kysyn vaan miksi se. Toiseen valmiin. Eikö se ole 14? Siinä on semmoinen pushback, että ei oikein mikään kerki. Tai ylläs siis. Se on soulderi. En tiedä. Tai kaikkea. Tuo ne D-packerin mitiläisiä. Niin saa uudet soulderi. Siinä on liian rangea järjestä. Vastapaan tuolla kovaa kohdalla. Tuntuu hyvälle. Tää on 100. Tää vähän 500. Se on niinku Jack Jacken Wedding Wedding. Tää on helppo kun Thank you.
siihen myöntää. Mä oon kolme enemmän väkkässä peivittää. Sä ois yrittänyt kulittaa siihen? Mm. Sen sais neloa. Oudrihan yksi. Voi rundi tullut. Se joku on. Aine 1-2-2. Joku 1-2-1. Mitä on vähän? 3. Ai niin, siis näinpä. Niin. Niin, miten se menee ihan. Sekä 14. Mä en tiedä. Tuo on, mä tiedät paljonko se on. Siis DF2, niin onko se nämä? Ei, kun siinä se rikos. Jahki tekee se F1-2. Miks se soutat? Se oli aika pitkä tekee. F1+2 Hieno, siinä on... Mutta eikö se yrittänyt kulissaan sitä olla? Voi jo rohkeaa. Emme eikä käy. Täällä on... Joo, kyllä. Rockmaster on nyt sen paikan puolella. En ole harjoitellut sitä yhtään. Rockmaster on puhua, jos riittää.